Joo, tässä sunnuntain lenkille menossa ja kerrotaan tässä pikku tarina tuota vesiltä. Niin tosiaan olin kalassa ja keulakoneella olin parkissa ja heittelemässä siitä. Niin venne tähän kulukkoja männö aina järvellä, mutta nyt kuulin heti, että kovasti tullut niin kuin vene keulan puolelta ja ja niinhän siltä tulikin, kun se siltä saaren takkoa sitten tuli näkyviin, niin kovasti ja suoraan kohti tuli se vene. No, onhan niitä veneitä ohitellut iältä ajat tullu ja männyt, niin ajattelin, että siitähän se ohi kohta lumpsaattaa ja mutta sitten rupesi silmään pistämään, että kun vahti ei hiljennyt sitten yhtä ja kurssi pysyy edelleen me kohti minun venneen keolla. Ja siinähän nyt sekunnit menee nopeasti, menee vaan lähestyy ja vahti ei edelleenkään hidastu, olisiko 50 metrin piässä ollut, niin sitten minä pomppasin jo keolla ja rupesin huitomaan käsillä ja vene ei varmaan ollut 20 metriä minun vennestä, niin silloin teki pikku korjausliikke, että se meni semmoisen puolen metrin piästä, niin hujahti mennä ohi siitä. Ja se, niin kuin se vauhti ei missään vaiheessa hidastunut. Se ei niin kuin laskenut kierro kaasua yhtä. Vaan se huuti ihan sammoon niin kuin huutto se vene, millä se tuli sitä. Sama vauhti niin kuin pysyi koko ajan. Mutta se sen verran korjasi siinä, että se väesti justiinsa se minun venne. Minä katsoin, että ei vittu, että mikäs helvetin jaahopia se tämä oli. Näytin perään kaiken näköistä käsimerkkiä, mitä siinä tuli näytettyä. Äijän vaan vittu. Näin kyllä sen nuoman siinä kohdalla sitten. Ja saatana, niin semmonen hytillinen vene oli ja minä olin lähellä semmoista saaren, siellä on mökki, niin siinä tuli sitten joku äijä siihen mökille vennellä. Se kävi sitten juttu sinne, minä sanoin, että joku perkele jaahopia mennä pielle tulla vennellä aion. Se heti kysyi, että oliko tämmönen vene ja hytillinen vene ja kertoi tuntomerkit. Osaas kertoa jopa sen värin, minkä värin se hytti. Ne oli just sen näköinen. Ja se äijä sanoi, että se on hullu. Hullu mikä hullu. Minä että no siltä se vähän näyttikin, että nyt ollaan hullun kanssa tekemisissä. Ja sanoi, että se on joku semmonen äijä, joka luuloo omistavansa koko vesistö. Ajeilla on vittu miten sattuu. Ja sanoi se äijä, että hän on vuosikausia sen kanssa tapellut. Milloin mistäkin. Niin se on vittu joku vitu jaahopia, niin mutta eipä se miksikään muutu asioita, se ei tie mitään. Tästä lähtien pitää tehdä sillä, että tuo on vielä uusi järvi. Siksi minä en ole varmaan todennäköisesti kohdannut tätä sekoopeita, kun se on uusi järvi, missä minä nyt on käännyt. Ei kävi ensimmäisen kerran, niin se ei aata, kun kuitenkin ollaan kamerateknologia on nykypäivänä, kamerat on aina, niin meikäläisellekin rinnassa, niin se on ensi kerran tehtävä vaan niin, että kun se ajeli niin kuin ristin rasti, se milloin missä meni siellä selällä välillä ja vittu puihkelehti ympärissä sitä järve, niin ensi kerran vaan pitää lyödä sillä, että kun alkaa venne ja lähestymään, niin kamera pieleen ja naahallehan ne on paras suohan, niin sitten voi seriffille toimitella, että ei ne tuommoiset siinä, ei lopeta, se on niinku ne on jaahopäätä, tahallahan ne tekee tuommoinen kukka tääspäinen ihminen, niin vittu lähde toisen venettä kohti, niin kaasupohjassa vetämään, että se on joku vitu jaahopia, joka ihan tahallaan tekee noin. Mutta siihen kyllä, jos minun kanssa rupeaa hippasille, niin kyllä loppu tulla. Perkele. Naahalle vaan toimenpitteet ja toimittaa vittu seriifille, että kahtakkepa tuosta, että minkälainen kaveri sillä veteellä vennellä menemme. Ja välillä se on siinä, sillä on mökki siellä välillä, oli sillä
laiturissa se menee kohta vittu tuossa kuuluu kuin jossain päin veti veneemme kun saatana kaistapia sillä veneellä. Kyllä sitä vituu kaikenlaista saatana sankaria tähänkin maailmaan mahtuu. Perkele. Mutta ei siinä mitään. Tämmösiä tunnelmia sunnuntai aamu. Nyt lähdetään lenkille.